tosi napakka ja hyvä. Sun ei tarvii yhtään aktivoida sitä. Sen koira tekee sen voiman suosituksi. Onko ohjaaja valmis? Liikkeelle mars. Sivulla. Ja pehmeästi lähdet aina liikkeelle, koska jos se yhtään kallistut ja lähdet kiihdyttämään, se vire nousee ja pomppu tulee seuraavaksi. Eli semmoinen pehmeä ja sitten vasta sitä kiihdytystä. Kaikki liikkeet on pehmeänä puolella. Liikkeelle mars. Pehmeä, hyvä, tosi hyvä lähtö. Jos se menee kaikki eteenpäin, yhden akselta, se taas selitysnörky ottaa sitä oikeudenpalaa paikkaa. Sitten voi kiihdyttää vastuun oikeuden paikkaa. Siinäkin jos voit laskeudu aavistuksen verran tehdään. Joo. Kehun ja palkaa.